siitä pääsee Eerola yrittämään ja... Keskitys jää. Ensimmäiseen jääks pelaaja. Watanabe. Kova keskitys ja upea. Watanabe tästä tiputtaa takaisin. Pitkänä ja nyt tulee sitten Niemelällä ongelmia tuolla tolppien välissä. Tulee tekemään. Tulee tästä vapaa potkua. Aivan oikein tuolla Mäkiseltä. Kyllä hakee. Watanabe nyt lukee loistavasti tämän tilanteen. Tässä voisi olla sitten kotijoukkoilla vaihtoehtoja vastaan. Piiloja syöttää sinne Watanabelle. Mitä keksii Watanabe tästä? CF Knistania K35 edustanut, nyt tulee sitten kotijoukkueelta Riisto. Watanabe lähteekö laukomaan oikein aika vapaan? Vasemmalla jalalla ei lähde kuitenkaan ykkösenä keskittämään. Watanabe pääsee laukomaan ja irtopallon Tari. Näkee Watanabe, joka tulee voimalla paikalle Niemelä. Watanabelle loistava pallo sinne boksin sisään Ohassiin. Saako pelata tasolla? Watanabe. Pohjalla hyvä liike Tykkyläiseltä. Meidän pitää siellä jo pitkä tulee taistelusta kyllä tällä menolla. Joukkuetta ajatellen hyvä pallo. Erittäin hyvä ollut kyllä tuossa kotijoukkueen keskikenttä ja annetaan Watanabe. Tuossa vähän huhuja tuli, että aika kaukana täydestä peliä, kun me vähän oikein kyllä Tammivuoreen mitenkään hyvää terveystä näyttää. Vähän ei ole pelipaitakaan, että lähinnä jatkokauden toimii. Katkaisee syötä Watanabe. Eerola. Pelaa Watanabe siinä peliin. Tykkylä tekee omaa kieltoa. Se menee vähän jälkeen tähän harhautukseen mukaan. Tykkylä ja pakin paikalla pelaa. Armeijassa olevia pelaa. Pääsee kiintoon. Tulee Watanabe tähän seuraavaan palloon. Watanabe boksi sisällä tai keskellä Laitinen. Laitinen saa nyt siinä Watanabe kimppuunsa. Eli ketään kimpulla on nyt. Onkin Baaro välissä. Ja sitten Baaro terve. Ahola. Ja sieltä tulee Vaikka. Toinen on vähän sisällä. Erä! Lähtöisellä Mikkilällä ikähyvä Riisto nyt. Watanabe. Pyramidi lähtee haastamaan vasemmalla. Keskustaan. Hämminen. Ohasi. Vastaan. Täällä syöttöpelillä pääsee nyt. Urpoille. Ylipäänsä palvelemaan. Mutta tuolla. Watanabe keskikentän pohjalla. Vahvasti ahdistaa Ikonen siinä. Watanabe.
pelistä menossa 1-0. Tutti Tynkkyläisen komealla vapaa.